kulttuuriskoja katsoa. Tää on Oscar 5 ja tänään ollaan joulukalenterin 20 luukun avausvideon parissa. Ja nyt tavataan 20 luukkua, elikkä nää 5 luukkua jäljellä tää tän päivän ja neljä muut. Sieltä tuli joulupukki. Yskottimiskuoltukonti. Joo, mutta eiköhän tää video olisi tästä, että muskoa kaikki ja Jonas Metsin Discord-romulaatin mainoskriptit tää väliin. Muskoa siis kaikkia Jonas Metsin Discord-romulaatin tossa on linkki. Niin tuotettiin tuommoinen kuin disco. Sitten klikkaatte sitä. Nyt pääsette tähän. Tämä on ihan lopullinen kutsu. Sitten vähän sitten joinaa vaan. Se on tosi hyvä serkki täällä. Mutti robot, miikuus. Sitten pysykivosti vip. Ja sitten joo, en muista niitä kaikki, mutta kuitenkin siellä sitten nää. Siinä on tosiaan Metsin Discord-servu. Käykää joinaamassa, koska se on 55 kuultu content-servu. Koska sieltä löytyy vaikka ja mitä sieltä löytyy. Kaikenlaisia botteja, level-bottia, musiikkibottia, pro-bottia, box-bottia ja videoilmoitukset, tekstikanavaa ja kaikenlaista. Ja sitten piskää tällä videolla tosiaan tykkäystä. Piskää alas kommenttiboksiin kommenttia, jos tulee kysyttävää tähän tai jonkun muuhun videoon liittyen. Ja tilatkaa Meitsin kanava Arskmaster 5 minuutin manuskriipi tähän väliin. Eli tässä on tosiaan Meitsin manuskriipi. Meitsin kanavasta Arskmaster 5 kerkeä tilaamassa 160 tilaa ja tässä on tosiaan videot, jos olette kiinnostuneita, kun mennään tonne. Että mä teen ihan, jos deskiä katsotaan, niin teen melkein aina videoita, tilatkaa ihmeessä. Teen pelivideoita, pokekorttivideoita, unboxausvideoita, tutorialivideoita, botleplipvideoita, reaktiovideoita ja Fortnite-videoita. Ja vielä lisätä sitten, kun mä kerkeän, niin noita joulukalenterivideoita. Ja mulla on hyviä videoita, suosittelen katsomaan videoita. Mun nimi on Fortniteissa leikkarilla Arska24 ja tietokoneella Arskmasterolla 5 huom. Discord-servun linkki on päivitetty pysyväksi. Somet huom sinisellä vaihdolla lihavoitu. Desk päivitetty, soittolistuminen videossa päivitetty, 5x5. Voitte ottaa haluatko sitten yhteyttä minun sähköpostitse aaron.porhala.yk.gmail.com. Tässä on mun kaikki somet, Steam, Instagram, Snapchat, Twitter, Discord, TikTok, PlayStation Network ja Twitch. Ja täällä on sitten soittolistat, että minkälaisia videoita mä teen. Mä teen joulukalenterivideoita, Rocket League-videoita, pyörävideoita, reissuvideoita, Polystone Dark Survival-videoita, sitten reaktiovideoita, Roblox-videoita, tutorial-videoita, luetaan kommenttivideoita, Roastalk-videoita, Tuberra-videoita, Clash Royale-videoita, Clash Friends-videoita, Minecraft-videoita, Dash-videoita, Rollinska-videoita, Spes-videoita, unboxauksia, esittelyitä ja Pokemon Go-videoita ja sitten normivideoita. Että semmosia videoita. Ja täältä jos katsotaan kaikkia videoita, niin tämmöistä löytyy. Mutta nämä uusimmat videot tänään on kohdassa se kolmannen luvun video. Vaan näette, että minkälaisia videoita mulla on. Tuommoista. Tosiaan.
tämmöstä videoita, jotta te olette kiinnostuneita mun kanavasta. Näitä parhaani mukaan näitä päivitellä mun Discord-servulle. Joo. Ikään. Tää mainosklippi ois tässä. Ja nyt vaan takas videon pariin. YouTube-kanavan mainosklippi kerkeä tila on Sarsmister 5, koska mulla on 169 tilaa ja niitä tulee koko ajan lisää, kun mä teen niitä Rolling Sky Edit-videoita ja tämmösiä. Ja ihan tää videosta tässä, jos olisi ensi osaa, moro!